Ei, sidos toiseen suuntaan. Vittu pulsu. Eikö se pulsu? Sä uutot jutkin. Tää on kyllä hyvää viihdettä. Nyt hyvä. Vittu mä näen vaan takapallit tästä kuvaa kulmasta. Voi. Eiks Jytky niinku tajua miten iso se oikeesti on? Ui, nyt tuli pataa. Nyt tuli Mike Tyson lyönti. Joo, sieltä. Oi Jytky, sä oot vähän säällittävä. Jytki vähän leikkiä. Pulsu on ihan tosissaan. Ota nyt kuono. Ota nyt kuonoa. Voi vittu, pulsu ei pelkää kyllä isompia. Ai niin. This is my territory. Ai jaa. Vittu tunkeettu se reviiri. Se pulsu rupee yskiä. Vittu, se on vanha. Vittu. Oi Pulsu narun pulsu. toiseen päähän ja päästä ne vapaaksi. Anna pusuusi. Anna pusuusi. Oi pulsu. Vähän se varmaan on hätääntynyt. Mä en tiedä. Aina joo. Istuu vaan gangstana. Ärkki tässä. Se ei pysty edes sihistämään. Se on niin vanha. Oi. Vaan röökii. Oi pulsu. Niin. Ylläri, kun se on ollut vellulla. Ennen oli kyllä. Lapsentaa mikropizzan tohon lausuun. Vittu tässä taustalla ei varmaan kuulu mitään muuta kuin Karon nauru ja välillä on muun. Niin. Sä pelkää. Se on ihan pieni kissa. Jytky on jo väsynyt. Se on niinku väsyttää itsensä. Raikka matsi. Niin. Ensimmäistä erää on 1,5 minuuttia jäljellä. Ei vitsi, mä voisin vetää sen. Pulsu kyllä puolustaa alueetta. No ai jaa. Se on nyt enemmän liikuntaa kuin äsken koirapuistossa. Kyllä niin hauskaa. Ensimmäistä erää 1 minuutti jäljellä. Tää on kyllä vaan toinen erä periaatteessa. Joo, pulsu on kyllä vienyt niin sotaan ollut. En mä tiedä, tuolla Jytkyllä aika hyvä footwork. Tanssii. Pulsu vaan niin. Se rupesi hyppiä sivuttain. Tääkö se on se takti? Se mennään hyökät tuolta ylältä. Pulsu ei edes käänny enää. Se vaan kääntää päätä. Se ei enää usko tuohon Jytkyyn hyökkäyksiin. Luottaa siihen, että pulsun reuma pistää kohta. On se kuitenkin 6 vuotta vanhempi. Aha, piti mennä puolelle. No niin, nyt pulsu on taas valmiina.
Jytky, come on. Come on. Pore kaulavat. Hyvin naamioitu Ai vittu, tätä on sama rataa. Ai ja. Pulsukin on kyllästynyt. Varmaan rupee haukottelemaan kohta. Ei se tehnyt mitään. Mielikuvitus. Eikö se nyt enää syttyy sun leikki? Mä en tiedä, onko se syttynyt missään vaiheessa. Voi Jytky. Se on tosi hyvä, että pulse ei lähde karkuun. Se vaan tulee päälle. Nyt se on aika lähellä. Joko sillä kohta menee hermo. Pulse on kyllä niin kokenut, että se on nähnyt kaikenlaista. No joo. No niin. Ei kiinnosta Se enää. pulse varmaan miettii, että luulisit, että mä pelkään sua. No Mä joo. väistelen autoja joka päivä. Kun päivät vittu autotiellä. Ne. Tulee niitten kissa. Ajaa siitä vittu ohiteen, katso, että mikä tuossa tiellä on.